Ataraxia ja se tykkää sitä, että on hyvä visuaali kanssa. Just. Käyttö. No. Tota, mä tätä eilen illalla yöllä topografoin meidän Ullakon seinä tuolla kärjen kanssa. Alright. Tunnin vaikutus. Siis ota se heilunut sinne kuin heillä mies sitten. Joo, ihan järkyttävä homma. Se on, että nyt tuli ensimmäisen kerran tuli semmoinen fiilis, että mä en jaksa näitä ehkä loppuun. Tuossa näkyy, se on semmoinen, kuten wow. Monta, se on tosi pitkä jäljeltävä. No on muuten tuolla aika. Ihan päällisen. No, mahtavalla urheilin huomaa. Ja sitten kun se piti tehdä näin tuolla mahtia, että mä tälleen näin 15 minuuttia menin ees taas siellä pilkku pimeässä, niin sit rupes tulee sellainen epätoivuutti, että näin on puikin. Onko sulla uutismielessä tapahtunut mitään? Onko sulla hommat pysynyt samoin? Sama oikeastaan. Joo. Onhan teistä, tai siis suhtaan on ollut kiinnostaa ja Hannustakin aika silloin tällöin. Joo. On kattonut. Hannuhan pääsi sieltä. Tämän. Mikä se oli se blogi, missä Hannu oli se? En mä muista. Foreign Panda tai joku. Niin sillä on jo miljoonia katsojia. Sillä ei saa videos, minkä se sinne teki. Se oli aika hyvä. Se, että Hannulla on se hyvin selkeä visuaalinen tyyli, että sen tunnistaa heti, että toi on Hannu Lukka. Se on hyvä kanssa. Se on sullakin. Mulla on hyvin erilaiset. Mulla on tämmöinen maaninen. Luurannut ja muus. Dynaamista musiikkia. Niin. Siis ei liikuta tässä juurikaan. Silleen staattista. Ei sitä vielä liikuta. Ai se on joku yllätys. Lähdä me ilmoisi. Mä oon täällä tilaa juosta. Viele. Missä minuutissa on toi valmiina alkaa? Se on 2 minuutista.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Joo, sama. Sama biisi tästä. Joo, se on mahtavaa, että kopissa laitetaan tuota metalliboksia sinne vähän harvalla. Joo, mä kävin viittyistä taikirissa katsoa, että olisiko kyllä jotain kivaa. Kato, sahaa löytyi. Sitten on tuommoinen jalkaraspi ja sitten kaksi tuommoista puutarhakuokkaa. Itseltä hyviä ääniä. Vaatetaan saunilla. Joo. Fenderin kuokka. Kyllä, sama mies. Naurisi tuonne kuin lasten vasara. Mä Oskarin kanssa tein semmoisen squashmailan sellaisen yksikielisen slide-kitaran. Se nauhoitettiin sitten sen, mikä se nyt, semmoinen mallintava kitara vahvistiin semmoinen sikakaan kemperin läpi sitä. Kaikki oli itse tehty, aina osa, joka maksoi jotain, oli mikrofoni. Tai toi magneetti, jos mä tein mikin, niin maksoi euron siihen. Sitten nauhoitettiin sitten se 2,5 tonnin kemppeli läpi. No niin. Onneksi kemppari ei sitä tiedä. Työnnetään jotain avaruusta. Se oli niin huvittavaa jotenkin silleen, että tämä on niin kuin väärin kaikkien mielestä. Ne, jotka tekee itse tuollaisia kielisoittimia, niin se pitäisi soittaa se pig nose läpi, vai mikä se on, mitä ne käyttää tuollaisessa hilvilimpassa. Ja sitten noin, jotka kemppari käyttää, niin se ei. Tuossa olisi oikeat mikki. Kuulosti kyllä tosi hyvältä. Kiitokset. Tämä on kyllä hauska tila, tämä sopii tämmöiseen. Joo. Tämä on, onko sä aikaisemmin? En mä ole aikaisemmin käynyt. Joo. Kuulosti tosi hyvältä. Se on ihan persoonallinen soundi. Kiitos. Hyvä. Sitten se on usein se kasvu niin orgaanisesti ja sitten taas tuli vähän sellaista kiisintää hetkeä. Sitten taas intensiteetti. Oikein hyvä mieli. Kiitos. Sulla on toi syntikkapaita päällä. Mä ajattelin, että miten tää on oma brändi, Oak Synthesizer. Sit sä kudotit vähän kauemmaa, niin sitä alkoi vaikuttaa Tukholmalta. Ei ihan oo. Kivahan se olisi jos olisi. Vaikka huomenna. Joo. Mä voidaan tästä näin. Joo. Tässä on hyvä kuulo. Kyllä. Tosi palasissa. Joo, joo. Hyvä palasissa. Joo. Missä vaiheessa ei mennyt niin kuin sen myös. Ja yllättävän kiva soittaa, kun katsoin noin kivikemmäinen. Joo, tässä on tullut pienempiä molttonkaan. Se on vähän niin seinästä, että se demppaa. Se mikä vuotaa seinään ja heijastuu takaisin, mutta
loppujen lopuksi sitten, kun on pohjassa, niin ei tässä ole heijastusongelmia ollutkaan. Et se on niin tämmöinen pieni napakka tila, niin sinne ei pääse muodostumaan se ikäinen päätöksiä. Joo, tämä on niin tasapaino palanssi se toi soundi. Saka kamaa tulee mikkienkin kautta ja muuta. Se on mulle tullut mitään vertailukohtaa mieleen. Ei ole oma soundi. Tuossa tosi makeita. Siinä menti sitten noiden seuraan kuitenkin jossain vaiheessa. Joku eilen katsoi tätä listaa, se on paras bändi nimi ikinä. Mä otin nauhalle, ja sit saatte noi video-striimausfailit. Kenet toimittaa, niin mä toimin tätä tilaa. Mä oon Petri. No ei ollut muissa. Millä laskari, moi. Petri, moi. Ootsä Jukka? Jukka. Tervetuloa. Tää on sulla tota... Joo, juu. Ylläpitämään. Joo. Työhuone alun perin. Tää on niin sopivasti oma yksikkönsä tässä, niin mä ajattelin, että tässä voisi olla kai tämän kaivan. Ja se on yhteyttä vierahtamia. Mutta viime vuosina sitten keikkoja. Joo, mä katsoin. Kenet on tässä nyt kolmaa. Manakeri. Tää on sitä ruohonjuuritason muuntua, mutta... Kiva paikka. Sitten sitä. Kiva paikka. Kello hävisi tosiaan. Okay. Herrat kyllä piti soittaa, tyypit jatkoa ja joku rupesi epäilemään jossain. Siis Pimeys on uusi musta. Sitten on semmonen bändi kuin Pimeys. Se on aika jännä, kun soittaa sellaista niinku... Se on enemmän ihan kevyttä poppista. Se on semmosia nuoria kohdeja. Se on nyt niinku jännä. No siinä on pari vuotta sitten mä näin ne tuolla Kustaa Vaasassa, että siellä oli sellaisia jänniä kuuteja silloin. Kato, Pimeys, että tää on varmaan jotain volttihomoa, joka kiinnostaa mua. Ja sit mä menin esimerkiksi poppista soittimaan. Siinä on tullut väärinkäsityksiä. Siinä on tullut joku. Mä muistelinkin, että sä oot tehnyt noista Gootti-piireistä juttuja. Joo, mä oon tehnyt tota. Jonkin verran, mitä nyt on pystynyt. Joo. Mulla on se oma ohjelma, siihen mä tein sitten vain ja ainoastaan sellaista niin marginaalista. Joo. Mä saan myös toisessa bändissä vähän kootimpaa. Mitä? Niin. Soitan toisessa bändissä vähän kootimpaa. Minkä niminen? Silent Scream. Joo, tiedän niinku nimeltä kyllä. Joo. Joo. Sehän on aika... Aika postpunkkia. Aika postpunkkia, mutta se on ollut kasassa aika pitkään. Tämä on mun mielestä jännä, että nyt on tullut paljon tämmöisiä uusia mutta tämmöistä verta tähän koottisysteemiin, että on niinku tää Remork ja... Joo, ja se on tosi hyvä. Ja Masquerade on ollut paljon vuotta kehissä. Ja... En tiedä mistä se kertoo sitten. Kaveri saatti vähän aikaa Masqueradeissa bossoa, mutta... Se oli varmaan kokemus, sanoisinko. Joo. Tuota, tiedän näitä juttuja aika paljonkin. Ja... Sitten on Virgin Veil. Virgin Veil, joo. Niin Masquerade ja Virgin Veil tekee kiertueita yksi. Kyllä, kyllä. Olisiko meissä merch-posteja?
sinne, onko se ääni vaarallisessa vai missä? No tässä on semmoinen pari, että mä yritin, kun se oli edellisen teon Suomessa. Sovitsin niin kuin kaikki ja se on siis se vanhempi japanilainen kunti. Mm. Ja oltiin sovittu niin kuin kaikki ja pistin kameran pyörimään ja sitten se jotenkin niin hätkähti. Se oli kuin, meneekö tämä muuten internettiin tämä? Menee nykyään kaikkea, me tehdään niin kuin internetin. No okay. Sitten en anna haastattelua ja siinä aha. Se loppui. Okei. Se oli mielenkiintoinen, että hän näin. Ja sitten kun hän on itse niin kuin, erikoistunut tämmöiseen niin kuin, kopioimiseen ja kaikkeen. Niin, se oli hyvin lyhyt haastattelu. No se on joo. Mä haluaisin käydä kampautua sen keikan, että pitää tämän rahan kirjata sinne. Joo. No autohan. Jännä. Ei se edes perustellut mitenkään, että miksi ei nettiin. Ei, mä en oikein ymmärrä, koska siitä on aikaa, oliko se nyt 2,5 vuotta muistaakseni, kun se oli. Oli hauskaa. Ja, ei ole mitään, kaikki piti olla ihan all right, että oli haastattelu ja moni media on haastattelu, tehdään ne kysymykset. Sitten vaan piti vaihtaa asentoa. Yhtäkkiä niin kuin hän, niin kuin tämä on internet. Sitten vaihtamassa huomasin, että se ei vaan niin kuin meillä on. En ole sitten meidän. Tietää sen, että kaikki menee, no nyt joku on tehnyt, mikä se oli se. Japanilaisessahan on tuollaista. Laitettiin valtaista. Nyt siellä on jonkin verran ollut, niin saattaa olla niin kuin joku sellainen syy, mistä, kulttuurinen syy, mistä me tiedetään. Niin. Se voi olla joku ihan tälleen, vaikka kameran väriin tai jotain semmoista. Vaan joogaa joka päivä. Joo, se on. Missä vaan. Ja mulla saattaa olla vääränlainen sormus tai jotain semmoista. Se on niinku ihan semmoista. Ja sen huomaa sen kulttuurin. Siinä kun katsoo sen Haju Miuseksen se pompoko, se lastenelokuva, jossa on vesipaari. Ja sitten lastenelokuva, mikä menee muuta aivan hyvin, niin mä en tajua mitään, mikä se pointti siinä ei passaa. Siis se on niille, se on varmaan jotenkin ihan selvää, että kauraa, mutta sitten täältä päin, kun katsoo tästä puutta, se on jotenkin sitten. Niin, mutta sillä siis sanotaan nyt TV-luvut. Mä olin täällä heittäneen, siis kun mä olin Japan, mä yrittänyt katsoa ohjaa, niin ei se ole mitään. Kahdellaan, että kaikki muuta olisi täällä. Hirveellä lauka menee kaikki tekstejä ja mainoksia. Se on aina se paras. Se on tällöin näin, ja tota. Mulla on itse asiassa niinku vanhaimmilla. Yksi on kollega Liisa, joka on se kirjeenvaihtaja. Mä sanoin, että tein ne juttu, niin se on tämmöistä puolesta asiaa, niin se meni yhtään. Se paljon on sisään. Ei voi sanotaan, että olette viime vuoden kyllä. Mä en tiedä sanota viimeksi silloin, kun mä olin siitä Japanin telkarissa. Mä olin jotenkin Lontoossa tai matkalla, mä olin siellä, miten niin te opetin valonpalaus tekemään. Okei. Okay. Niin nehän teki siitä siihen semmoisen, niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen lauantai-ilän ohjelma. Ne teki siitä semmoisen niin kuin kilpailun, kun kanssa piirtää parhaimman valoluurangon siinä ohjelmassa. Sitten on sellainen niin musta skriini, mistä näkyy 3 pilkkua ja sitten ne piirtää siellä. Missään puussa maassa ei olisi niinku siihen aikaan edes tommoista ammuista 3 pilkkua liikkuu sehän skriinissä. Se on kuule yllätyksiä täällä se maa. Olihan sitten se oli kaikkea semmoistakin, mistä mä en tiedä, kun siellä otetaan siis se on ehdoton massu, että kun mennään johonkin sisätilaan, niin kengät otetaan pois. Varmaan jos tuossa on sama juttu, meillä oli tämä sää sydän, mutta haita kuraa. Ei, se johtuu siitä, että ne kengät tuo pahoja henkilökynnyksen yli, että jättää sinne kynnyksen toiselle. Ai no niin, tietysti. Ne on säännöllä paremmin tuommoista liikkuussukka. Onko sulla tässä jotain valoisessa kanssa? Ei. Se on ihan vaan. Puhelimessa näin. Taskuhampi. Oli, mä sitten vähän kuvailen, kun sä soitat. Se on kiva se musta se tätä. Se on tosi hyvä. Sä pitää vain, jos se pidetään kiinnostaa, mutta mä en oikein sitä hirveän ottaa. Onks kohinaan menossa? Ei. Se on mahdollinen, että mä en tee kukaan muu. Se ei se kukaan hyvin sitä. Mä katsotaan vuoden kohinaan on ohi, niin mä koitan saada. Kävis kattoo audienssin sinne juodeksalaisen. Okei. Mikä se oli Vousa tänä vuonna. Ei se kauhean
muutama. Ei vaan pysty. Tota, oliko sulla sit se oma? Sitten on Jannis lähtiä kysymys sen vuoden alussa. Toista päivänä. Laittaa kuvakirjaa. Se laisoon tapahtuu. Se on se. Ja sitten kun toinen mikä ei mene. Voin mietin, että voisin ottaa siihen nettiin. Se kysymys on tällä hetkellä. Mutta aika jännä. Mulle tietysti paljon Facebook-fiilejä ja tämmöinen. Tosi paljon on nyt tämän tyyppistä. Ei vaan se lähtee vaan ennen Space Gallerissa on joku tapahtuma ja sitten se vapaa-ajan tilassa on koko ajan. Ja tota, joo, se oli viime viikon loppuna oli se taas noise siellä vapaa-ajan tilassa. Niin olikin. Tekee sinne sitten samanlaisia ylijäämä. Toki vähän eri tulokulmalla. Niin. Sitten on tämä pointti, jossa tehdään rauhallisia kuvia. Siellä mä en ole vielä käynyt. Siellä, mikä se oli se ravintola Star, jossa oli se. Niin, jos se Diamond Day. Niin, joo. Se on se Sakari, joka järjestää. Sittenhän tuossa oli yksi Jannen isänne alkanut järjestää tuolla mopobaarissa tapahtumia Kontulassa. Ei mun mielestä Kontulassa on. Joo. Se on se Kontula-baari, siinä tulee ulkomaalaisia. Se on se mun oisia. Joo. Joo. Se on se onko se suurin piirtein tuota siinä noin joo. Mä saan siitä ihan hyvin, että ettei se. Ai, mä tarvitsen itse asiassa vielä yhden sähkön. Tossa. Joo, se on aika hyvä itse asiassa. Yeah.
Thank you.
Joo.
kysymyksen kuuntelijan ekaksi, että mä voin esittää pari kysymystä sulle. Joo. Käyttökin. You start in 5 minutes? Yeah, approximately. We're going to say after. Yeah.
se niin kuin näin, että se on tehty Itä-Euroopassa samalla tavalla. Milloin se on tapa, kun ne tekee sen mikä. Alter, man kann nicht hin. Die machen da Interviews. Ah, okay. Geht's ohne? Oder nicht meine Brille? Nein, das bringt nichts, glaube ich. Nee, dann muss ich mich da durchsuchen. Okay. Einfach improvisieren, ey. Ja. Gut, sollen wir anfangen?
Thank you.
sounds from the rhythm were from his bar in Germany. The video footage was also from his bar in Germany, the guitar obviously not. We brought some CDs, not from this project, but from other projects, a compilation of electronic music and his album. Yeah, that's about it. Thank you very much for listening, and thanks for staying. It's a great place. Thank you for inviting me.